Hola, meikäläisen nimi on Jon Oloksen ja tervetuloa uuden videon pari tai videoaiheena on Jon Oloksen ja elokuun päivät 15 ja täällä on paprika pannu messissäkin ja näin ei ole messissä, mutta on tuossa tuolilla istumassa. Tänään mun pitää pelistriimata ja laulustriimata, mä pistin kalenterin tapahtumia syyskuulle, lokakuulle, marraskuulle, joulukuulle ja ensi vuodelle jo. Näitä juttuja ja. Niin. Koska mulla oli tylsä. Tänään tulee kello 8 pelistriimi ja kello 10 tulee laulustriimi ja vlogien jälkeen minä menen paprikapannun kanssa pelaamaan. Okei. Voisi sitä katsoa. Miksi Jonne yrittää saada sun näkymiin videoihin? En mä tiedä. En mä osaa sanoa. Ja miksi on tossa kohtaa reik? En mä tiedä, siinä vaan on reik. Meillä jäi tuppi keske. Joo. Et kai vaan kattonut sitä, kun mä reagoin siihen tuppeihin. Mä oon mun mielestä kattonut. No joo. Tekis mieli jäätelöä. Sitten täytyy varmaan ostaa jäätelöä. Siitä paitsi mulla on vielä toinen jäätelö. Joo. Jumppuee! Pätkis! Pätkis. Miten mä välin sanoin? Miten sä välin pelänne? Pätkis vai miten se meni? Pätkis! Kuka se piti? Pätkis! Kuka se sanois? Pätkis! Minä on sinä? Se on varmaan jostain sun videosta. Pätkis! Ketä sitä pelänne? Sinä vai? Minä pelänne se. Sä olet pätkis! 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 Millä ehkä video se on? Se on joku karkkiesittely, missä sä esitit jotain. Tai joku jouluohjaa esittely, missä sä mainitsit, mitä sulla. Sitten se ei ollutkaan siinä, jota sinä sanoit. No niin, no. Mä rupesin sitä matkimaan vaan. Mä olin se, ketä matkis sitä. Pätkis! Oliko se viime vuonna vai? Sitä ei reilis. En mä muista, se oli jossain, missä sä saisit pätkis. Täytyy katsoa se video. Ja Jonne, te ette ole kattonut yhtä videota. Se on nämä sunnuntai hepettely vlogi 5/30. Ai niin, tän on maanantai, mitä teidän maanantai 100 päivä hepettely vlogiakin. Nyt se kuollut. Joo. Vai pitäskö vlogien jälkeen laulustriima ja sitten pelaamaan? En tiedä, vois olla. Ja pelistriimi sitten myöhemmin. Miks mä muistutin tuota? En mä tiiä. Ja se nyt niin hauskaa enää oo, kun se silloin joskus ennen. Luikas pakkas. Niina 22. Miksi Lost Society on katsottu eniten? Miksi Lordi on vienyt sen voiton? En mä tiiä. Tyhmää. Katoppas. Onks se mielen voinut katsella kertoimaa? Siinä on 2,2 tuhatta. Ja Lordissa on? 2,3 tuhatta. Eli onks se mielen voito? Lordi on vienyt voito.
Niin. Miksi? Mä tiiä, se on vienyt. Miksi Lost Society? En tiiä. Ai sä haluaisit, että Lost Society on paremmin. Joo. Nyt se täytyy odottaa semmoinen, missä on semmoisia, jotka fanittaa Lost Society, niin sitä ei täytyy saa katsoa. Mm-hmm. Mieti jos popetan kilppiin vie Lordista voiton. Paprika. Kato. Et taita jaksa pelata sä. Sä oot väsynyt. En oo väsynyt. Myönnä pois. En oo väsynyt pelellä. Niin niin. En oo kännys. Äp! Ai jollaattu. Se meni. En mä oikeesti oo väsynyt. Se meni YouTubeen sitten. Ihan sama. Siin jonnet oli. Ihan sama. Mikäs toi on toi moomi? Moomi! Missä on tommonen ihme? Enpä tiiä. Nokkaeläin, Barry. Ihmeellinen nokkaeläin. Nokkaeläin. Hei. Mä ammun sua tälläin. Lordilla oli aika hieno systeemi muuttuu lavumanistumanista. No. Siinä oli nuken pää. Niin. Sitten kun se veti siinä, niin sieltä leijä oli papereita. Ai nuken päästä? Juu. Veti nuken päästä, niin sieltä leijä oli papereita. Mm. Taimi jää eroa pahaa. Ai onko vai? No, mulla on tuolla ikkunalautalla taimi jää eroa. Sä söit kumminkin kaiken. Joo. Sä söit silti, vaikka se oli paha. Joo. Miksi sä heittänyt pois sitä? Mä oon samanlainen kuin Niilo 22. Seuraa väkisin, vaikka ei tykkää. Miksi Niilo on sellainen? Mitä siellä sun supussa voi en tykkää? Pitäisikö se, jos meillä on tänä vuonna palakeissa Halloween disco, niin ottaisi toi Michael Myresin? Mm. Mä en tiedä, onko se rikki mennyt. Kato, onko se minkä... Ai toi Michael Myres. Niin, millaisessa kunnossa se on? Onko se rikki? Onko Michael Myres rikki? Ei oo. Vai onko? Ei mun mielestä. No niin, mä voisin... Vaikuta rikkinäiseltä. Mä voisin hyvin ottaa. Joo, sä voisit hyvin ottaa Michael Myres. Sit mä... äitinä käskin laittaa... Michael Myresin muovinen puukko. Niin. Ja haatari. Sit sä menet palkkeeseen ja sä sitten... Tervetuloa! Paitsi Myrens ei puhu mitään. Ei. Mut sit sä sanoit sitten, tervetuloa! Mä olen Akke Vlogs. No, ei, ehkä se nyt meni vähän yli, et sä tuskin palkkeelaisena ruppes sitä höpisemään. Mm. Okei, okay, en tehnyt pitkäaikaa videoita. Ei oo tehnyt. Milloin sun viimeksi nähnyt? Mä oon kattonut pitkäaikaa. Onko sun Oken tilaaja? Olen mä Oken tilaaja. Miks kaikki luulee, että se on oikea? En mä tiedä. 4 viikkoa sitten. Ja no, se sitten aika... lähellä. Häh? On nyt aika lähellä, kun tullut joku Oken video. 15.7.
se toi naamari ja tossa sitten toi yökysä. Mutta jos on sitten moro. Tilaa kanavaa, jontuloks, ei mun mitään muuta.